terve täältä Hautumaalta. Haluaisin puhua teille hieman spirituaalisesta mediumista ja kuinka modernia neurologista ymmärrystä voidaan hyödyntää tällaisissa taidoissa puhua kuolleille tai oikeastaan mille tahansa olennolle, hengille, jumalille tai vaikka mikkihiirille. Mikä tahansa olento olisi sitten keksitty kirjailijan keksimä olento tai henkilö tai elänyt olento tai elävä olento, niin havaitsija joutuu kohtamaan ollessaan yhteydessä noihin henkilöihin oman mielensä avulla ja muodostaa omassa mielessään sen havainnoin, mitä näistä olennoista kokee olevaksi. Nyt esimerkiksi ateisti törmätessään henkilöihin kuten Jeesus tai Allah tai Buddha yleensä mielessään on yhdistänyt nämä asiat kaavaan, että niitä ei ole olemassa, joten hän tavallaan sulkee polun. Älä mene tuonne. Hän kieltää ne, joten luonnollisesti tuommoinen henkilö, joka ei usko kuolleiden olemassaoloon tai elämään, ei voi myöskään sitten niitä havaita ainakaan samalla lailla kuin muuten. Mutta silti varmasti skeptikolla, joka ei usko kuoleman jälkeiseen elämään, saattaa olla edesmenneitä henkilöitä, joita hän on tuntenut. Hän saattaa opiskella edesmenneiden tiedemiesten ajatuksia ja muita. Ja hän jollain tasolla joutuu myöntämään, että nämä olennot tai henkilöt ovat olemassa vähintään kirjoissa tai hänen muistissaan. Ja hän voi muistella edesmenneitä sukulaisiaan aivan hyvin sitä huolimatta, että hän ajattelee, että he ovat kuolleet ja heitä siinä mielessä ei enää ole olemassa. Koska nyt näes oli kyseessä elävä tai kuollut, niin aivojen kannalta heitä edustaa tietynlaiset hermoverkostot. Kuten jokaista henkilöä, joka tunnet, niin sinun aivoissasi on muutamia hermosoluja, riippuen kuinka läheinen ja vaikuttava tuo henkilö on, niin sitä enemmän hermosoluja ja niiden verkostoa on kytkeytynyt assosioitumaan juuri tuohon henkilöön. Jos kun tuommoinen henkilö kuolee, niin sinun aivoissasi he ovat vielä olemassa. Ja sanotaankin muinaisessa viisaudessa, että kuolleet ovat olemassa niin kauan kuin joku heitä muistaa. Sen takia näin hautakiviinkin kirjoitetaan nimiä tavallaan muistuttamaan pysyvästi satoja tai tuhansia vuosia, että tässä on ollut tämän henkinen niminen henkilö on haudattuna tähän paikalle. Ja myös vaikka arkeologit löytäisivät jonkun monia tuhansia vuosia vanhan luurangon jostain, he voivat silti myös, jota kukaan ei enää muista siinä mielessä, niin tällä hetkellä kun he löytävät sen henkilön ja alkavat tutkia sitä ja saavat tietoa näistä henkilöistä, niin ne luovat tuon henkilön uudestaan omaan tajuntaansa. Ja kuten sanottua, aivojen kannalta ei ole merkitystä siitä, että onko kyseessä
satuolento, joka on kirjailijan mielikuvituksen luoma vai oikea olento. Heti kun törmäät uuteen henkilöön, joka jollain lailla alkaa vaikuttaa sinun elämääsi tai luet monta päivää hänestä kertovaa kertomusta tai muuten se vaikuttaa sinuun, niin otat käyttöösi tietyt hermot, solut, jotka sitten alkavat määrittää tuota ymmärrystäsi tuosta henkilöstä. Nyt mediot ja spiritualistit ja kuoleman jälkeiseen elämään uskovat eivät usein halua kuulla tällaisia asioita, että siinä mielessä, että he ajattelevat aina, että nämä kuolleet on jossain ulkopuolella, että ne ei ole meidän päässä, koska se tavallaan veisi pohjan heidän ajatuksestaan henkimaailmasta ja muista. Nyt tässä yhteydessä meidän ei tarvitse pohtia, mikä tuo henkimaailma on, että ylipäätänsä henkimaailman kokemukset, mitä ihmisillä sitten on, visiot ja kokemukset. Esimerkiksi viime yönä mulle ilmestyi mun edesmennyt mummini, joka on haudattuna tänne samaan hautausmaalle. Ja mä näin hänet hyvin elävänä siinä. Ja ne on mun muistoissa, ne on ne hermot, solut, jotka oli sen koko 40 vuotta, kun mä hänet sain tuntea, niin oli aika usein häntä näinkin ja sitä rakennettiin, sitä hermoverkostoa niin kauan. Ja ne ei katoa minnekään ja silti nyt 10 vuotta sen jälkeenkin mä pystyn edelleen näkemään hänet yhtä eläväisenä mun unissa tai mun muistikuvissa. Ja sama koskee myös kaikkia muita edesmenneitä henkilöitä, jotka olen kohdannut tai tuntenut. Ja tavallaan tämän ymmärryksen kautta, että ne on vähintään olemassa mun aivoissa. Voi olla, että jossain on joku taso, joka on ajaa paikan tuolla puolen, jossa nämä sielut on. Mutta kuten Blavatskykin sanoi, että nämä kuolleiden henget on tavallaan semmoisia astraalikuoria, jotka pitää vaan sen informaatiotason, mitä he saavuttivat elämänsä aikana. Esimerkiksi et voi kysyä Pythagoralta jotain modernia matematiikan suurimpia ongelmia. Et Pythagoran haamu ei siihen pystyisi vastaamaan, mutta hän pystyy vastaamaan ehkä selkeämmin niihin asioihin, mitä hän tutkii ja valottamaan niitä. Ja tältä pohjin monesti medioita käytetään just kysymään, kun joku on kuollut vaikka, niin vaikka jotain, että missä, mikä hänen niin kuin, salasana oli vaikka kassakaappiin tai jonnekin. Että mitä tämmöisiä tietoja, mitä voisi olla hyödyllistä tietää, niin kuin, kun joku henkilö on kuollut. Anyway. Ja tavallaan nämä on mielenkiintoisia asioita, että miten näistä voi saada tällaista tietoa. Ja nyt, jos sä haluat alkaa itse niin kuin tavallaan tämmöiseksi medioksi tai ylipäätänsä ottaa yhteyttä tämmöisiin jumaliin ja muihin, niin suurin ongelmahan yleensä on siinä, että tavallaan ei usko, että itse pystyy siihen. Koska sä ajattelet, että ne on jossain muualla kuin sussa itsessäsi nämä olennot. Ja ensimmäinen askel on mennä sinne omaan mieleen ja hyväksyä se, että siellähän ne on ne muistot. Ja alkaa tavallaan puhua niille. Jos nyt ajatellaan joku sun edesmennyt sukulainen, niin sä vaan alat puhua sille muistolle. Niin kun sä voit rakentaa tämmösen esi-isä alttarin, minne laittaa niiden kuvia ja sitten puhuu niille samalla lailla kuin sä puhuisit, kun he olis eläviä. Ja hiljentää mielen ja kuunnella vastausta, mitä tulee. Se ei välttämättä se vastaus tuu ihan heti.
mutta täytyy ymmärtää, että se vastaus ei tule kaikille esimerkiksi puheena. Se voi tulla läsnäolen tunteena tai myöhemmin jotenkin, vaikka seuraavana päivänä saattaa jostain aueta joku juttu, joku sukulainen soittaa ja kertoo jonkun jännän tiedon tästä henkilöstä tai jotenkin se voi olla mikä tahansa. Tällainen. No, yksi tietenkin erittäin hyvä keino just erityisesti kuolleiden kanssa keskusteluun on käydä heidän haudallaan ja siellä suorittaa samaan, että muistelee heitä, laittaa kukkia ja kynttilöitä ja mitä nyt tämmöiseen hautajaisseremoniaan yleensä kuuluu. Ja eikä se välttämättä tarvi olla just semmoista, että sä meet vaatii sinne, että nyt teidän täytyy puhua mulle tai antakaa joku merkki. Se, että sä vaan herätät sen muiston sun mielessä, monesti riittää. Esimerkiksi monesti, kun mä oon mun isää muistellut, niin ei mun siinä mielessä ole ollut mitään hänelle niinku asiaa, koska mä oon niinku tavallaan selvittänyt välit hänen kanssaan tai siinä mielessä, että ei ole semmoista mitään kysyttävää, mutta mä itse aina tunnen, että hän antaa mulle semmoisen hyväksynnän, että hyvä poika, että hyvin menee. Ja sama tää mun mummikin, että sekin vaan sanoi, että hei. Ja tavallaan ne kaikki tavallaan riittää monesti, että se ei tarvi olla semmoista mitään pitkää romaania sieltä tuu. Ellei sä erityisesti kysy jotain kysymyksiä, niin sit sä voit odottaa niitä vastauksia. Jos ei jotain vastausta johonkin kysymykseen tuu, niin sit voi ehkä tulkita sen, että niin kuin me ihmisetkään emme osata vastata kaikkeen. Ja muuten, mutta semmoista kärsivällisyyttä toistaa samaa sitten usein. Ja yleensähän sitten monesti kuolleiden kanssa työskentelessä niin, ja sukulaista ja tämmöisiä, niin siellä voi olla paljon tämmöistä kaikkea hirveitä tragedioita ja muita, jotka tavallaan vaatii niin kun sun niin kun selvittää näitä sukuhistorian traumoja ja tämmöistä. Ja ne ei välttämättä ihan yhdellä istunnolla aukea. Et palaa näihin asioihin ja on kärsivällinen niiden kanssa, niin ne vähitellen alkaa sitten aukea. Mitä nyt tulee sitten ylipäätänsä niin kuin siihen, että miten sä kuuntelet niitä viestejä, niin meditaatio ja tämmöinen mielen hiljentäminen on siinä erityisen tärkeä sitten. Jos sä esität kysymyksen, niin sit kuuntelet myös vastausta, että hiljennät mielen. Ja tärkeintä on ehkä just pysäyttää se sisäinen dialogi sitten ja ne omat epäilykset, että ei musta ole tähän tai muuta, että onkohan tää vaan mun mielikuvitusta. Jos sitten alkaakin sitten ymmärtää, että tulee jotain vastauksia, niin tämä on varmaan vaan mun mielikuvitusta. Niin se on hyvä keino niin kuin tavallaan kieltää se lähde. Että luottaa siihen, että yleensä se heti ensimmäinen vastaus ja ääni, jota sieltä kuuluu, niin tavallaan on oikeassa. Joskus monesti nämä viestit ei tunnu olevan niin kovin järkeviä. Tai silleen, että sä et ymmärrä sitä vastausta, mutta silloinkin kannattaa vaan hyväksyä se vastaus ja odottaa ja katsoa mitä tapahtuu, kysyä myöhemmin jotain muuta kysymystä ja tälleen, niin saattaa olla jonkin ajan kuluttua ne vastauksetkin alkaa tulla oikeaksi. Ja nyt tältä puheen ollen sitten mediot ja tällaiset, jos sä meet jonkun median tai tämmöisen puheille, jota mä en siinä mielessä suosittelisi, koska tässä on aina just semmoinen huijauksen vaara. Ja monesti nämä mediot käyttääkin kylmäluentaa ja tämmöisiä mentalistisia keinoja, joko tietoisesti tai tiedostamattaan, kalastaakseen niin kuin tavallaan ihmisen niin kuin tahdottomien niin kuin mikroilmeiden kautta. Ne pystyy tavallaan sitten
arvaamaan Simmelle oikeat vastauksia tai johdattelemaan tiettyihin kysymyksiin. Ja nyt täytyy muistaa, kun joku on jossain surullisessa tilassa, menee kuuntelemaan medioa ja tämmöistä, miettii sitä sen lähimmäistä. Ja, niin mikä tahansa asia sitten muistuttaa siitä henkilöstä, kun joku puhuu ympäri pyöreitä semmoisia, niin joku kohta sieltä aina osuu ja sitten silloin, kun se aktivoituu, se sisäinen muisto, ne sisäiset hermosolut tuosta henkilöstä, niin sitten tuntuu se läsnäolo siinä. Et vähän samanlailla se voi olla, että laittaa telkkarin päälle, siellä tulee ihan random ohjelmaa ja tällaista, mutta joku asia koko ajan, niin kun, mikä jollain lailla on teitä yhdistänyt, niin joku symboli tai joku asia tulee sieltä ilmi, niin se herättää aina sen muiston. Ja suru usein on semmoinen, että sitä on vaikea päästä, niin kun, että melkein jokainen asia sitten tuo mieleen nämä henkilöt. Ja se voi olla monille sitten niin kuin tärkeä semmoista tietää, että sillä tyypillä on hyvin, että hän on nyt jossain paremmassa paikassa tai jotain tällaista. Mutta tuossa oli mielenkiintoista, mä yhdelle kaverille tein tämmöistä aika spontaanista, aloin tehdä kanavointia jostain hänen kaverista, jota mä en ollut tuntenut ollenkaan, mutta aloin kanavoimaan sitä, niin se jotenkin sanoi just tästä asiasta, että jos sinä menet helvettiin, niin minä seuraan sinua sinne. Jos sinä menet taivaaseen, niin minä seuraan sinua sinne. Eli tavallaan nämä kuolleet on jo jotenkin vapautunut näistä, että riippuen mitä se henki jäänyt läheinen sitten tekee sillä muistolla, minne se vie sen muistonsa. Niin se ratkaisee sitten tämän tyypin kohtalon. Eli toisin sanoen, että sen takia monesti meillä on hyvä tehdä tämmöisiä hautajaisseremonioita, jos me niin kuin viedään se tyyppi niin kuin, tai edesmennyt jonnekin, tehdään sille joku rituaali, jonka avulla se vapautuu kaikkiin korkeimmille tasoille ja tällaista. Vaikka luontavaa olisi, niin kuin, ettei ne tarvii meidän apua siihen, vaan mutta et, me tehdäänkin se ehkä enemmän itsellemme, että me voidaan saada näin niin kuin rauha. Ja tavallaan se energia kuitenkin, mikä vapautuu jonkun henkilön kuollessa ja se tietoisuus, koska tavallaan me kaikki ollaan samaa tietoisuutta ja samaa energiaa. Ne kaikki elementit luonnossakin menee uudelleen käyttöön ja tämmöistä, niin se vanha persoonallisuus niin kuin tavallaan hajoaa, että sit ei enää muuta käyttöä kuin niille ihmisille niin kauan kuin tämä henkilö muistetaan. Ja tämän takia monella tämmöisillä ihmisillä sitten niin kuin yksi keino kuolemattomuuteen on juuri sitten tehdä jonkinlainen jälki tänne maailmaan, joka on pysyvä. Luovat teokset ja tämmöiset jättää jälkensä maailman historiaan ja muuta. Ja kuitenkin toisin sanoen nämä on hauskoja tällaisia, mutta sitten siinä mielessä välttämättä ei kannata niin hirveästi kiinnittää enää huomiota sitten edesmenneisinkaan myös, kuten Jeesuskin sanoi, että annetaan kuolleiden haudata kuolleensa. Että vaan yrittää elää tässä elämässä parhaimmalla mahdollisella tavalla. Ja mitkä se on edeltä menneiden opetukset ja heidän viisaus esi-isien ja tämmöisten, jotka on ollut meitä ennen täällä, niin toki heille kaikki kunniaa, koska me ei oltaisi itsekään täällä. Ja he on jättänyt meille tämän maailman. Ja siinä mielessä meidän pitää vähän myös miettiä sitä arvoa, mitä me tehdään tällä maailmalle. Ja näin nämä esi-isätkin on sitten tyytyväisiä siinä mielessä. Miten me
huoletaan heidän perintöönsä. Ja se ei tarvi olla niin kovin monimutkaista. Mä luulen, että kaikki mitä mä tässä sanon on hyvin loogista, että jokainen vähän niin kuin, ettei tätä pahemmin voi kieltää painkaa skeptikko tai ateisti, mitä mä oon sanonut. Ja mä toivoisin, että myös, että nämä spiritualistit ja muutkin niin kuin myöntäis nämä seikat, ja varmaan myöntääkin monen lailla, mutta et sit, koska monilla sit on tämmösen business sitten, että heidän elinkiinnonsa on kiinni siitä, että he saa asiakkaita, joiden kuolleiden kanssa on tekemisissä, ja sitten ne keksii kaikenlaisia keinoja, millä ne saa sitten sen asiakassuhteen jatkumaan. Ja tavallaan kuitenkin, että siinä mielessä ne kuolleet on kuolleita, ja ne pahimmillaan tapauksessa vie meidän oman huomion pois tästä meidän omasta elämästä. Et sen takia olisi hyvin tärkeää niin kun fokusoituu siihen, mikä sun oma tehtävä on. Ja tälleen. Se kukaan kuollut, eikä elävä, eikä myöskään mitkään jumaluudet ja sua ulkopuoliset oikeasti pysty elämään sun puolesta, sun elämää, että sun täytyy itse se tehdä. Ja siinä mielessä etsiä kysymyksiinsä vastauksia edesmenneiltä ei välttämättä ole niin ratkaisevaa. Tosi, jos sä haluat oppia sun omista sukulaisista tämmöisistä, että mäkin olen täällä hautausmaalla monesti käynyt vähän välillä oppia mun sukulaisista lisätietoja. Mä oon saanut hienoja oivalluksia tällaisia, mikä on hyvä aina silloin tällöin tehdä, mutta se ei saa olla mun koko elämän päämäärä. Et mun pitää itse tehdä jotain muutakin kuin vaan niin kuin etsi näitä kuolleita ja tuijottaa varjoihin. Että tämmöistä täällä näin hautuumalla ajatuksia tulee mieleen, mutta nyt on kevät ja ollaan herätty kuolleista kaikki, joten iloitkaamme yhdessä ikuisesti. Aamen.